No ei, se ei helppoa. Ja sanotaan, että niin kun vuoden takainen lähtö, että me pelattiin kauden alla niin ihan hyvää kiekkoa, että me ei pysty voittaa vieraspelejä ei niin kuin millään, ja sä hoet koko aika ulospäin sitä asiaa, että me ollaan aika lähellä oikeita asioita, että kunhan me päästään vaan tulokseen kiinni, niin suunta muuttuu. No se, että se onneksi sitten niin kuin muuttui, ja me pystyttiin näyttämään, että mihin joukkue kykenee. Tänä vuonna ehkä tietyllä tavalla aika paljon saman toistoa, että kausi alkoi tuloksellisesti hyvin runkosarjassa, mutta että silloin tuli ehkä just se, että me valmennus ja me katsottiin jo sen tuloksen taakse, että me ei pelattu niin hyvää, rakenteellisesti hyvää peliä, ja me koitettiin ulospäin sitä sanoa, me sanottiin joukkueen suuntaan, että tällä hetkellä meidän tarvii näitä asioita parantaa, jotta me voitetaan vielä jonkun viikon kuluttua, että kun muiden peli menee eteenpäin, ja me ei saatu sitä peliä kehittyä, me oltiin aika rikki joukkueena niin kuin fyysisesti, ja me oltiin ohkaisella ja kuormitettiin vähän liian pientä osaa, liian paljon, ja tuli seinä vastaan, ja silloin koitettiin taas puhua niin kuin maltista ja pelin kehittämisestä, ja kyllä tässä tulee niin kuin parempi, ja tuohon vuoden vaihtelemaan, ja ehkä sitä marraskuun maajoukkuetauolta, niin peli on mennyt rakenteellisesti oikeaan suuntaan, ollaan pelattu ihan hyvää kiekkoa, Spengler Cup tietysti oman lukunsa, mutta me ollaan oma identiteetti löydetty, ja meillä se on vähämaaliset pelit, me ei tehdä hirveästi maaleja. Nyt sitten saatiin tuohon HPK-pelin maaleja, niin sitten ei puolustus taas niinku ihan kestä. Että meillä on edelleen sitä vähän hakemista, mutta et se peli on vakioitunut tietynlaiseksi, ja sitä kautta niin me koetaan, että me annetaan itselle mahdollisuus pärjätä, ja tämä joukkue on alkanut oivaltaa, että mikä on meidän vahvuus ja millä tavalla pelata. Ja sitä kautta, mutta kyllähän se oman pään sisällä, niin ne vaikeat hetket, niin ne on aika raastavia, ja joskus se vaatii sen jonkun tunnin hapenoton pelin jälkeen, kun tulos ei ole oikeanlainen, ja sitten pääsee eteenpäin. Kun fakta on, että liian pitkään ei voi velloa, sä oot tietyllä tavalla se esimerkin näyttäjä itse, että jos sä oot huonolla tuulella tai sä oot apea tai sä et ole siinä sen päivän treenissä kiinni, niin miten sä voit vaatia, että joukkuekaan tekisi sitä asiaa silleen, että ne pitää pystyä aika hyvin laittaa syrjään ainakin sen yhteisajan ajaksi ja sitten omalla ajalla ehkä murehtii ja mässäillä ja taas pitää huoli, että kun olet valmennuksessa, olet joukkueen kanssa läsnä, niin silloin ollaan niin kuin se esimerkin näyttää. Niin on. Sami, kyllä aika hyvin. Hyvin kyllä kävit noi asiat läpi, että mä ehkä korostan sitä, että tää oikeastaan mä tuon itsestäni esille semmoisen piirteen, että usein sitä, kun tulos ei ole hyvä, ja valmentajat, mä niin kuin lähtökohtaisesti aina myös katon peiliin, että se on aika iso peili kanssa, mihin mä katon, että kun mä oon sitä mieltä, että tietyllä tavalla kaikki pelit on voitettavissa pienillä säädöillä, mitkä sä olisit ehkä voinut ennakoida, jotka on, ehkä vähän on ankara itselle, että ne olisi ollut mahdottomia jollain lailla, mutta niin kuin sit huomaa, että ehkä tässä tuli virhearviointi, että tätä olisi voinut muokata näin, ja kyllä mä käyn niin kuin tosi tarkkaan läpi aina sen, että mikä se meidän pelisuunnitelma oli, ja pystyttiinkö me toteuttamaan, jos ei pystytty, niin minkä takia, niitä syitä, ja sitten välillä huomaa, että mä vähän niin kuin muistan silloin, kun aikanaan, kun sai IFK:sta kenkää, niin sitä vähän niin kuin ehkä eristi itsensä tietyllä tavalla, että mä vähän niin kuin jäin yksin, että mä aina voin sanoa, että tämä on niin kuin yksinäisen miehen hommaa ja jää yksin, mutta kyllä sitä vähän niin kuin jättäytyy myös yksin, että niin kuin mun mielestä niin kuin se on hirveän raikasta hakea niin kuin muilta valmentajilta. Ne voi olla ihan minkä lajin valmentajia vaan oikeastaan, ja hakee vähän uusia ajatuksia, uutta näkökulmaa vaikka omaan peliinkin, vaikka puhutaan niin kuin toisesta lajista, että saa tietynlaisia uusia tuoreita ajatuksia ja ideoita, koska jotenkin sä lähdet pyörittämään sitä samaa, että meillä on se tietty peli-identiteetti, ja jotain on ehkä nyt vaan siinä, että mitä mä en oivalla ja mitä mä en näe sitten oikealla tavalla, ja sitten kun siihen lähtee, tai ja sitten kun on välillä varovainen muuttamaan, ja sitten välillä muuttaa vaikka vähän liikaa, koska ajattelee, että tämä ei nyt yhtään toimi, vaikka silloin olisi ehkä mahdollisuus siinä seuraavassa pelissä toimiakin, mutta se on hirveän, ja sitten
mikä Sami mainitsi tuossa, niin jotenkin se on jännää, että aina näihin vaikeisiin hetkiin liittyy se tietty fyysinen ongelma. Sulla on loukkaantumisia, sulla on loukkaantumisia joku tietyiltä pelipaikoilta, joku pelaaja loukkaantuu, jolloin sä sitten joko annat jollekin vastuuta, joka ei ole valmis sitä ehkä vielä ottamaan, tai sitten sä alat kuormittaa just niitä luottopelaajia tai sellaisia, jotka on valmiita sitä vastuuta kantamaan. Et mä itsellä kävin aina kuin IFK:ssa ihan selkeästi, että oli ongelmia fyysisellä puolella, että oli loukkaantumisia, niin sitten tuntui, että harjoittelusta ei oikein saatu riittävää tehoa. Ja intensiteetti tippuu, koska ollaan niin väsyneet ja kuormitettu niin paljon. Se ei aina ole niin kuin fyysinen puoli, vaan se, että sä oot niin kuin ohkaista runkoa kuormittanut niin paljon, että se on henkinen puoli on niin kovilla, että sit pitää ottaa happea ne treenipäivät ja sitä kautta koittaa sitä niin kuin henkistä latausta saada seuraavaan peliin, mutta että se alkaa ehkä pelikärsi sitä kautta, että kun ei pystytä harjoituksia viemään eteenpäin. Kyllä. Ja se sitä kautta se peli ehkä kehityy. Ja se vaatii aika paljon rohkeutta sitten, että hei, että nyt kun ollaan hävitty ja pitäisi niin kuin normi rivikansalainen ajattelee, että tässä pitäisi harjoitella enemmän, niin sitten, että ottaakin vähän etäisyyttä ja tehdäänkin semmoisia asioita, mitä me voidaan tehdä hyvin. Että ne voi liittyä vaikka johonkin muuhunkin asiaan kuin harjoitteluun, mutta siinä aina niin kuin sit huomaa, jääkiekossa se huomaa varmaan ehkä vielä herkemmin kuin Veikkausliigassa. No Veikkausliigassa kyllä huomasi sen, että 33 peliä pelattiin, mikä oli futiksessa aika paljon, niin sä saattoit 2 viikkoa voittaa kaikki pelit, niin saattoi olla 5 siinä 2 viikossa, mutta sitten viikossa sulla koko homma saattoi kääntyä ihan päälaelleen ja siihen saattoi vaikuttaa vaikka jokin tolppa ulos, joku tolppa sisään, tolppa ulos ja sitten joku pelaaja loukkaantuu ratkaisevalta pelipaikalta, niin kuinka herkkää se sitten taas toisaalta on. Ja se tekee välillä aika niin kuin nöyräksi itsen tämän lajin edessä, että niistä hetkistä kun menee hyvin, niin pitäisi osata nauttia. Mutta sitten kun valmentajien tehtävä nyt on tietyllä tavalla, duuniinkin kuuluu vähän murehtia, niin sitten, että silloinkin vähän murehtii, että no mitä jos tolle nyt tapahtuu jotain, niin me ollaan vähän lirissä ja muuta semmoista. Mutta tämä on kyllä niin mielettömän herkkää laji monella tavalla, niin kuin, tai lajit. Niin. Tuli mielenkiintoista, kun sä sanoit, että se ei aina tarvitse olla oman lajin sisältä. Mä itse asiassa tällä hetkellä luen italialaisen futisvalmentajan kirjaa. Okay. Mä tykkään todella paljon sitä ajatusmaailmasta, mitä kaikkea siellä on. Et kaikkea ei voi kopioida eikä pidä kopioida, mutta niin kun taas, että sieltä löytyy ideoita ja vaikutteita, että mikä itselle ehkä kävisi ja miten toi toimisi omassa lajissa tai omassa yhteisössä. Kyllä. Saa vähän erilaista perspektiiviä ajatella asioita. Mä luen tosi paljon niin kun eri lajien niin kuin valmennuskirjoja että ne, ja semmoisia valmentaja-elämäkertoja, että ne on mielenkiintoisia, koska sit huomaa oikeastaan, että viimeisimmän mä luin Pep Guardiolan, sillä on oikeastaan onko se nyt 2 vai 3 niitä kirjoja, niin sitten se oli isoin ehkä positiivisuuden tunne siitä lukemista jäi, kun Pep Guardiolalla on ihan samoja ongelmia kuin mullakin. niin se oli, ne oli fyysisellä puolella loukkaantumiset ja tietyt niin kuin taktisiin kysymyksiin liittyvät asiat, että valmentaminen on tietyllä tavalla, kun mennään tietylle tasolle, ammattilaistasolle, niin siinä tulee ne samat kysymykset. Ja tietysti kulttuurijutut on erikseen, mutta kyllä mä usein mietin, että kun katsonut Kalpankin tuloksia, kun menee, välillä tulee niitä voittoja, että se vähän heilahtaa, niin sitä aina miettinyt, että minkälaisia ajatuksia tuolla käydään läpi. Kaikkea ei voi sanoa. Ja se on sama itsellä, että välillä tuntuu, että niin kuin toistaa itseään, mutta niin, ja välillä tuntuu, että kutsuin silloin, kun mä sain IFK:sta kenkää, niin sitä aikaa, niin mä sanoin, että tämä oli niin kuin se elokuva, se murmelin päivä, että joka hemmetin päivä, että alkaa uudestaan tämä sama päivä. Ja vaikka tuntuu, että sä vähän yrität muuttaa ja vaikuttaa siihen, että se menisi vähän eri tavalla, niin tuntuu, että aina sai saman lopputuloksen. Että se on joskus, se on, ja se kysyisi jotenkin. Uskomattoman pienestä kiinni. Se on välillä, vaikka niin ei ajatella, että ajatellaan, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta
taisit kysyä, että onko se raskasta, niin se on raskasta ja sitten se on välillä myös aika hemmetin yksinäistä. Mutta on se myös palkitse. No on se sitten, kun sen saa sen homman käännettyä. Turhan pelkistetysti sanon tän, että voittaminen on sivutuote. Se on hyvän tekemisen ja vahvan arjen tietynlainen sivu kautta lopputuote, että se tulos tulee sieltä. Sulla on tietty laatu joukkue, sulla on tietty vahva rutiini, arki, suorittaminen ja keskitytty oikeisiin asioihin ja niiden riittävän laadukkaaseen tekemiseen, niin se lopputulos tulee olemaan enemmän positiivinen kuin negatiivinen. Se on se vahva uskomus, että kun sulla on tietty laatu, se, että jos sä meet junnujoukkueella miesten joukkoon pelaamaan, niin siinä ei välttämättä ole voittoa, vaikka tehtäisi miten laadukkaasti, kun ei vielä vaan taso riitä. Mutta se, että kun sulla on riittävästi joukkueessa tasoa, osaamista ja se saadaan suorittaa tietyllä tavalla, niin sä voit hyvälläkin pelillä joskus hävitä. Siihen voi olla tyytyväinen, että ollaan saatu tehty ne tietyt asiat tietyllä tasolla. Mutta se, että uskomus, että se voitto tulee sieltä riittävän usein, kun tehdään oikeita asioita. Ja sitä kautta se voittaminen on sitten niin kun ehkä vain se lopputulema siinä. Joo, voittaminen on tärkeää. Se on tärkeää. Sitä ei voi niin kuin kieltää. Kyllä, se on ehdottoman tärkeää, mutta se ei ole ykkösprioriteetti. Et tavallaan sitten on tiettyjä hetkiä pelissä, kun pitää keskittyä vaan voittaa se peli. Niin kuin vaikka jalkapallossa se voi olla vaikka yliaika, niin silloin tietyllä tavalla pitää unohtaa joskus niitä omia lainalaisuuksia, mitä meidän pelissä on, ja pelata pelin lainalaisuuksilla. Pitää vaikka pallo mahdollisimman kaukana omasta maalista, pelata vieressä vaikka kulmalipulle ja yrittää suojata sitä ja kuluttaa aikaa. Joskus pelin sisällä tulee semmoisia voittamisen elementtejä, jotka menee siihen kypsyyteen ja kokemukseen ja johonkin muuhun, mutta mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä se on erityisen palkitsevaa, kun se voitettu peli on just sen arjen kuva, että se kertoo siitä, että me ollaan tehty oikeita asioita. Mä en tiedä Samista, mutta mulla on välillä vähän joistakin voitoista, jotka tulee vähän silleen, että tää ei nyt mennyt yhtään niin kuin tämän piti. Jää vähän, niin kuin, jopa rupeaa ihan niin kuin harmittamaan. Sitten välillä joihinkin tappioihin on vaikea suhtautua sillä lailla. Liian isolla pettymyksellä. Joo, jotenkin, koska siellä on ollut, me ollaan saatettu pelata ihan loistava peli, mutta siellä on ollut sattumuksia tai jotain pieniä asioita, jotka on sitten kääntänyt sen pelin. Ja sitten kun pelaajat kuitenkin, niin kuin, kyllä siellä joku pelaajat sitten aistii sen, että tämä oli ihan ok, että me luotiin paljon, mutta me ei vaan niin kuin, vaikka tehty maaleja, että vastustaja veskarilla oli hyvä päivä, mutta se voittaminen niin kuin itsessään, jos mulla on vähän semmoinen aina pelko, että mitä enemmän siitä puhuu, niin sitä niin kuin tavallaan vaikeampaa siitä tulee, että mun mielestä pitäisi just puhua siellä, että mistä se voittaminen syntyy siellä arjessa ja niistä pelin osatekijöistä, mutta joskus on sitten pakko puhua, että mitkä on voittavia ratkaisuja kentällä. Voittavia asioita. Niin. Voittavia asioita. Se, että niin kuin aikaisemminkin jo puhuttiin vähän, että voittaminenhän joskus se saattaa peittää tiettyjä ongelmia. Ja se sokaisee vähän, mutta sitten kääntäen, että kun on vaikeita jaksoja ja saat vähän sellaisen, no, tämä nyt tuli tämä voitto tavalla tai toisella. Se on uskomaton, miten paljon voittaminen joskus myös nostaa sitä itsetuntoa. Ja yhtäkkiä aletaankin palata niihin oikeisiin asioihin. Luotetaan omaan sapluunaan enemmän kuin ehkä se voittopelin niin kuin todellinen taso olisi ollut. Mutta se niin kuin palauttaa oikealle kurssille. Et se on vähän kuin maalintekijä jääkiekossa, että se on pelannut 7-8 peliä ilman maalia. Johdetaan maalilla, vastustaja ottaa veskarin pois ja sitten tämä, joka ei tehnyt 8 pelin maaliin, käy pistämässä kiekon tyhjään maaliin, niin se tekee seuraavan 3 peliin 4 maalia. Et se on yhtäkkiä taas jälleen kerran maalin tekijä. Ne on itsetuntokysymyksiä aika paljon ja voittaminen oikealla hetkellä ja säännönmukaisesti, se auttaa sitä itsetuntoa, se vahvistaa sitä uskoa siihen omaan tekemiseen, mutta joskus se on myös vähän sokasevaa ja sitä kautta niin ei pysytä ehkä oikeassa asioissa kiinnikään. Voittaminen on niin konkreettinen asia, että just tämä, että vaikka pelissä on ollut
kaikki tietyllä tavalla sekaisin, jos sä onnistut kuitenkin voittamaan, niin se on niin konkreettinen asia, että se tuo sitä itseluottamusta silti, vaikka mikään pelin osa-alue ei välttämättä toiminut ihan timanttisesti, niin silti se saattaa kantaa positiivisesti siihen ja usein kantaakin siihen seuraavaan peliin. Mutta tämä on niin kuin sitten itse just mietin, kun en halua sitten kaivella menneitä, mutta olin viime vuonna katsomassa Kalpa Tappara pudotuspelejä täällä ja oli se surkeeta, kun Kalpa pelasi hyvää aktiivista kiekkoa, koko ajan tuotiin palloa ylös ja sitten Tapparan omakin fanit moitti sitä Tapparan pelaamista, miten ne pelas ja sitten ne vaan Tappara teki tietyllä tavalla tiettyjä voittavia asioita siinä pelissä, että sekin ja mun mielestä, mutta justiin mä mietin itse sitä, että miten käsitellä tommosia asioita, kun te pelasitte hyvää omaa kiekkoa, se oli mun mielestä aktiivista, siinä oli hyvää niin kuin te puhutte karvaamisesta, mutta mun mielestä hyvää semmoista tilannereagointia, että saman tien käännyttiin prässiin, kun kiekko menetettiin ylhäällä ja niin kuin mä itse sen takia tykkäsin siitä, koska se on niin kuin meidän omaa peli, se on meidän kupsifutista myös, että me halutaan olla aktiivisia kaikessa, niin sitten kun vastustajat tollasella ns. Niin kuin aika rumalla lätkällä voittaa. Niin, mutta sehän se tämän lajien hienous on, että kun ei ole voittavaa pelitapaa. Niin. Mun mielestä ei ole voittavaa pelitapaa. Että sulla on erilaisia pelitapoja, mutta se, että sulla on tietty osaaminen, tietty laatu, mutta se isoin asia, että mitä sitten tavoitellaankaan pelitavallisesti, että kaikki on siihen sitoutunut. Ja sitä toistetaan riittävän usein. Ja just puhutaan vaikka Tapparasta, niin heillä oli viimeinen tietynlainen tapa. He uskoi siihen, he oli oppinut sen tekemään, siellä oli riittävästi niitä voittavia asioita, niin he uskoo siihen, että ne voittaa 4x7 pelillä. Meillä on uskomus, että me viimeisen 20 pelin tällä kaudella, niin me voitetaan riittävästi, me ollaan jatkopeleissä ja tuli meille kuka vastaan, että me voitetaan 4x7, kun me toteutetaan omaa pelitapaa riittävän laadukkaasti niissä 7 tarvittavassa pelissä. Ja siihen se niin kuin perustuu ja sen takia se, että sit mitataan sitä, että mikä se todellinen taso on, oli se pelitapa mikä tahansa. Ja se ehkä hienouskin, että on erilaisia pelitapoja, jotka on vastakkain, että katsotaan, että kumpiko se riittää. Niin ehkä se oli siinä se hienous nimenomaan, että Tappara ei olisi osannut pelata sitä Kalpan lätkää, eikä Kalpa olisi osannut pelata sitä Tapparan lätkää. Et siinähän se lajihienous tulee. Ja ei siinä voittamisessa tyylipisteitä tarvitse olla, mutta välillä se on vaikeaa käsitellä noita voittoja ja tappioita, kun ne tulee vähän eri tavalla kuin on ajatellut. Voittaminen tietyllä tavalla ehkä yllättävän paljon samaa. Häviäminen valmentajana tuntuu, että kirpasee jopa enemmän ja ehkä just se, että kun on vahva pelaajatausta, niin ehkä niin kuin hetkin se, että niin kuin, kun ei ole itse ollut jäällä vaikuttamassa asiaan, mutta sitten sitä pohtii, miettii, no vaikka viime peliä, että mitkä olisi ollut viime minuuttien peluttamisen, että oliko ne kaikki oikeita valintoja, teinkö mä virheen, laitoinko mä väärää valintaa siihen, olisiko pitänyt painottaa jotain pelitavallista asiaa vielä vahvemmin. Että valmentajana sitä ehkä niin kuin vielä enemmän ja sä käyt niin monen pelaajan juttuja läpi, että pelaajana sitä käy niin paljon enemmän, sitä hävittyy peliä niin kuin omia asioita, omia tekoja läpi. Ja sitten kun ne on tavallaan kirjoissa ja klousattu, niin sitä siirtyy kohti seuraavaa peliä. Valmentajana tuntuu, että se prosessi on aika paljon laajempi ja pidempi. Ihan prikulleen sama. Että musta tuntuu, siihen voittamisen tunteeseen on aika helppo päästä ja ymmärtää niitä tunteita, mitä pelaajat kokee sillä voitohetkellä. Siihen on jotenkin, se on tuolla niin kuin sisällä aika helppo. Mä en osaa, vaikka ei nyt ole ihan niin kuin huippufutiksella aina voitettukaan, niin silti niin kuin sen mielellään ottaa senkin voiton, että näitäkin pitää olla ja näitäkin tulee. Että hyvä joukkueen merkki, että ei aina voita tai voittaa huonollakin pelillä. Ja sitten tappio on just niin kuin Sami sanoi, että mullekin se on semmoinen laaja. Musta tuntuu, että mä en tiedä Samista niin kuin mutta kun mä tuun välillä tappiopelin jälkeen, tuun kotiin, niin mulla on se usein se tappio on niin voimakas, että mä en heti pysty tarttumaan siihen peliin. Mun pitää ensin tehdä jotain muuta. Mun pitää ottaa pikkusen etäisyyttä, että mä pystyn jollain lailla
objektiivisesti katsomaan sitä tavallaan, koska jos mä katson niin kuin vihasena tai suuttuneena tai valtavan pettyneenä jotain peliä, niin mä en usko, että mä en saa niin kuin jälkikäteen videolta, että mä saan siitä niin paljon irti. Mm. Että mun pitää välillä ottaa etäisyyttä siihen, ja että musta tuntuu, että mä en nyt pysty objektiivisesti sitä katsomaan, koska se, ja sitä saattaa tosi pitkään potea, mutta fakta on se myös, mitä Sami sanoi siinä ihan alussa haastattelussa, että valmentajan kuitenkin pitää aika nopeasti mennä eteenpäin ja ruveta tekemään seuraavaa. Joskus mä hyppään jonkin pelin niin kuin ihan puhtaasti silleen, että meillä on vähän otteluruuhkaa, että tossa ei ole nyt semmoisia elementtejä, mitä me tarvitaan siinä seuraavassa pelissä, että mun ei nyt tarvitse katsoa, että nyt me voidaan tästä aika nopeasti hypätä tohon, koska tiettyjä samoja kokonaisuuksia tai sitten se on ihan tulee olemaan ihan erilainen peli, että meidän pitää ihan erilaisia lainalaisuuksia käyttää harjoittelussa tota vastustajaa ajatellen, mutta kyllä se satuttaa se tappio, tuntuu, että tosiaan vielä enemmän. Se on hämmentävä juttu, mutta näin se usein on. Jalkapallon valmentaminen tai valmentajana urasuunnittelu, tai se on vähän niin kuin, ja ylipäätään kaikkialla maailmassa se tuntuu, että näin on, niin se on vähän niin kuin maraton juoksu, että on vaikea tavallaan, totta kai asettaa itselleen tavoitteita, mutta on tosi vaikea jotenkin saada itse niin kuin laittaa niitä käytäntöön, että kun itsellä ei ole mikään, niin kuin, en ollut mikään merkittävä pelaaja, en ollut mikään kultaisen sukupolven pelaaja, että mä olen aika lailla raivannut itseni tähän, missä nyt olen, että olen veikkausliigavalmentaja. Aikanaan, kun menin pro-lisenssiä tekemään, niin asetin tavoitteeksi, että pitäisi tulla veikkausliigavalmentaja, ja sitten mä haluan valmentaa jossakin pohjoismaisessa pääsarjassa. Enkä nyt tarkoita mitään Islantia, vaikka Islantissa hyvää futista maajoukkueessa pelataankin, vaan että johonkin kovaan sarjaan. Ja nyt kun on tavallaan veikkausliigavalmentaja, niin kyllä tässä nyt välillä miettii, että miten hemmetissä tästä nyt vielä menee sitten, pääsee jotenkin eteenpäin muuta kuin, että oma joukkue ikään kuin menestyy ja itse kasvaa valmentajana sen mukana ja saa jollakin tavalla nimeä, että kyllä mä voisin luetella, että mihin mä haluaisin mennä, mutta mä haluan olla sitten, kun mä meen, niin mä haluan olla valmis, että mä oon valmis tekemään, ottamaan sen seuraavan stepin ja valmentamaan vieraassa kulttuurissa, ja kun jalkapallo on niin kuin valtavan konservatiivinen peli. Mä sanoisin ehkä, että se on konservatiivisempi kuin jääkiekko. Että jalkapallossa mennään tosi usein tutulla ja turvallisella vaihtoehdolla. Usein niin kuin entiset, sama valmentaja voi valmentaa samaa seuraa kolmattakin kertaa. Ja se vaan otetaan uudestaan ja uudestaan, koska niin kuin ei nähdäkään parempaa ratkaisua. Että jääkiekon puolella tuntuu, että mä en tiedä, mistä niitä valmentajia tulee, että A-nuorista ja nostetaan usein valmentajia ja seurat tekee paljon rohkeampia ratkaisuja sillä tavalla, mutta että mä itse koen, että tämä on aika pitkä tie että niin kun toteuttaa ne omat tavoitteet ja tämä taso, missä nyt mä oon, niin se riittää mulle ihan hyvin, että mä haluan tässä kasvaa valmentajana ja vielä niin kuin tämän joukkueen kanssa kasvaa valmentajana, kehittyy valmentajana, että on valmis ylipäätään niihin seuraaviin steppeihin, mutta sitten näinhän se sitten jossain vaiheessa tapahtuu, jos on tapahtuakseen, ja sitten vaan pitää tehdä päätös, että, ja pitää huolta siitä, että on itse siihen valmis. Mä en edes tiedä, niin kuin mikä oma urasuunnitelma on, että se kiire Kuopiosta ei ole niin minnekään. Mä tykkään, mitä tällä hetkellä on. Mä tykkään, mikä meidän joukkueen tila on, millaisia pelaajia on, ketä valmentaa. Ja samanaikaisesti totta kai, jos niin lähtee sille unelmointi- ja haaveilulinjalle, niin onko se ulkomaat joskus, onko se maajoukkuetta joskus. Mutta taas toisaalta niin sitä on niin kalpakeskeinen ollut, ja jos muutoksia ei tule, niin kalpakeskeinen on. Ja sitten taas se, että miten pitkään yhdessä seurassa pystyy valmentamaan, onko se tulevaisuus sitten Kalpassa valmentaa vai jotain muuta, vai onko se sitten valmennusta muualla.
Kalpan omistuksen kautta, niin taas valmentaminen muissa yhteisöissä niin on aika paljon haastavampaa. Et mulla on tietyllä tavalla aika paljon puntaroitavaa, että mitä aikuisena isona tulee tekemään, mutta et positiivista on, että tässä ei toivottavasti ole kiire tehdä päätöksiä, että viedään tätä kautta loppuun kohti parempaa tulevaisuutta ja ensi kausi pitäisi toiveiden mukaisesti niin jatkuu Kalpan valmentajana ja ruvetaan sitten pikkuhiljaa katsoa, että mikä se tulevaisuus on. Se oli kyllä savolainen vastaus. Mä en tiedä. Mä voin sanoa, että mä en tiedä. Mulle tulee hetkin sellainen, että jos jostain joskus jotain kysytään, niin voisi ehkä lähteäkin, mutta taas toisaalta ei. Ja sitten taas se, että mä koen, että Kalpan omistuksen kautta niin ei ole hirveästi yhteisöjä, jotka ensimmäisenä ajattelee minua. Niin, että se on sitä kautta niin aika... Mikä olisi sun, unelmapaikka, jossa saisit niin kuin, ja helpompi ehkä vastata, että millainen se paikka olisi, kuin välttämättä, että mikä se paikka on, että tavallaan kun sä sanoit, puhuit, että sä oot tyytyväinen siihen, mitä on, niin mitä voisi vielä olla sitten? Nyt mennään sitten jo niin hypoteettisesti se, että kun taas ottaa niin kuin elämän lainalaisuudet huomioon, että naimisissa ja koko ajan niin kun lapset on tulossa kohti täysikäisyyttä, mutta siten, että meillä on kotona 6-vuotias tyttö. Ja sitä kautta niin mä luulen, että Kuopio on aika vahvasti meidän kiintopiste, että koulu alkaa ensi syksynä, niin onko se sitten realistista edes niin kun ruveta ajattelemaan, että valmentaisi jossain muualla tai tekisi töitä muualla. Et onko sellaisen vaihtoehtoon valmis, että olisi etäperheellinen tai etävalmentava, että miten semmoiset niin kuin yhdistää, niin siinä on aika paljon asioita, mitä pohtii ja miettii, ja sanotaanko näin, että onnekas ei tarvitse päätöstä tehdä tässä ja nytten, että elämä on tällä hetkellä todella hyvällä mallilla ja valmentaminen maistuu hyvälle Kuopiossa ja elämä Kuopiossa hyvällä mallilla, niin täältä ei ole minnekään kiire. Mä oon etäasuja, että 3 vuotta silloin, tai no 2 vuotta sitten mun piti tehdä tää päätös. Päätös, ja se oli kyllä varmaan niin kuin elämäni vaikeimpia, mutta tietyllä tavalla sekin on mahdollista, tai se on tavallaan helpottunut tossa, kun vaimolle oli aikamoinen järkytys, kun mä yritin kävelit kotiin ilman, että mä lähden Kuopioon. Mä yritin tehdä siitä sellaisen, että hänelläkin on siihen sananvaltaa, mutta käytännössä se oli vaan niin kuin, että piti vähän niin kuin yhdessä hypättiin kylmään veteen ja sitten todettiin vaan, että kyllä siitä selviää. Ja tietyllä tavalla ekan vuoden jälkeen se on alkanut helpottua. En nyt haluaisi sanoa silleen, että he on tottunut siihen, että mä oon poissa, mutta yritän olla hyvä isä. Ja yritän olla isänä, hyvä isä, kun se on mahdollista. Ja tietysti mulla lapset on sitten sen ikäisiä jo, että ehkä se nuorimmainen on just se, joka kaipaa eniten. Ja sitten kyllä mä aina välillä sitä mietin, kun toistaa niitä samoja asioita tuolla treeneissä tai heittää jotenkin perusvalmentaja Jarko, niin sitten miettii, että mitä mä täällä teen, että tämän voisi nyt hoitaa joku muukin, että kun olisi tärkeimpiäkin asioita, että voisi olla pojan kanssa uimassa tai luistelemassa tai hiihtämässä tai jotenkin muuta sellaista, mutta sitten aina ajattelee, että kyllä tämä niin kuin on sitten sen arvosta, että tästä saa isoja tunteita, joita oikeastaan niin kuin kaikki tätä hokee, että ei saa miltään muulta elämän osa-alueelta, ja niin se on, että mä en muista, kuka mulle haastatteli ja joku tässä... Tää leikataan pois, että ei välttämättä perhe tykkää. Joo, mutta joku sano mulle, se oli itse asiassa yksi sukulaispoika, niin kyseli multa jotakin johtamiseen liittyviä juttuja, kun tarvii niitä omassa työssään, niin hän sanoi, että toi sun työ taitaa olla aika lailla semmoista, mitä että heillä niin kuin koko vuoden aikana tapahtuu toi sama, mitä teillä viikossa. Niin kuin tavallaan se semmoinen tunneskaala ja se semmoinen kaari. Niin mä sanoin, että no, se on ihan hyvä kuvaus, että se on itse asiassa noin, että viikon aikana voi olla kaikenlaisia tunteita, mitä semmoisessa ehkä tavallisessa arkityössä ei oikeastaan saa sitten vuoden aikana kuin muutaman kerran. Niin,
niin onhan tämä siinä mielessä niin kuin makeata hommaa. Mut vaikeeta, jos pitää olla perheestä erossa. Ja mä huomaan, että mulle käy vaikeammaksi ja vaikeammaksi niin kuin pelireissutkin ja kaikki ja näin. Joo, joo, joo. Tuntuu, että on kiire kotiin. Ja sitäkin kautta niin just taas jonkun etätyönä jossain muualla tekeminen, niin on voisi olla aika haastavaa. Mm. Kyllä. Se, never se, say never. Positiivista siinä on se, että kun mäkin olen Kuopiossa, niin täällä pystyy keskittyä 24/7. Niin. Se on niin kuin hyvä, että kun himassa on, niin sit, mä oon kyllä himassa, sit mä yritän olla isä. Että eikä lapset välitä pätkääkään siitä, että sä oot joku coachi. Siellä sillä ei ole mitään arvoa. Ei ja mikä on aika piristävääkin kyllä sitten.